Nyt mä tulin tekemään omaa autoa sunnuntai aamu ja kiva herätä ja huomata, että miten paljon sieltä on tullut positiivista kommenttia ja jengi ei jaksanut katsoa näinkin lyhyessä ajassa. Kiitos kaikille. Ja mä menin nyt jatkamaan sitä autoa. Katsotaan millä mallille sen saa tässä aamulla. Lasketaankohan tää aamuksi kello 6. Aloitetaan siitä hommia, mä otan siitä vanteen ja sitten iskaritolpa pois. Katsotaan sitten. Nyt on niinku pellit leikattu pois ja sitten suoraan peltiin tilalle, niin mahtuu rengas sit hyvin liikkumaan. Ja tuonne tulee taas se syvennys, siihen tehdään vahvempaa se pelti, eli tulee 3 mm tuet sinne. Sitten vaan sovittaa paloja tohon ja hitsaamaan kiinni. Mä oon tätä ihan kohta 6 tuntia vääntänyt, tää on ihan hyvällä mallilla tällä hetkellä. Mä oon saanut pyöräkotelo hitsattua. Mä näytän sen tosta. Tossa on nyt uutta peltiä. Tuolla toi syvennys, että pussilla on enemmän tilaa. Nyt mä vedän massat saumoihin ja vasaramaali päälle. Pitäis vissiin käydä pesulla tossa ennen kuin lähtee. Ajattelin tehdä nyt vielä sen vertaa, että kun massat laitettu, sit vedin noin maalit tonne päälle. Ensi kerralla kun pääsee jatkamaan, niin sit mä isken pussin kiinni vanteen alle. Pääsee sitä levikettä tekemään. Sitten toi maali on kuivunut. Mä en tiedä milloin mä pääsen Breivikse pariin seuraava kerran, koska ensi viikolla yövuoroissa ja Benkku ei ole päiväkodissa tämän tilanteen vuoksi, niin Benkku on mun mukana ja se tulee tässä joka päivä vissiin duuniin mukaan. Mut katsotaan, onks tässä yhtään vapaa-aikaa sitten, et pääs sitä tässä alkuviikossa tekee vai meneekö sitten ensi viikon loppupuolelle. Mut ei siinä, mä laitan kamat nippuun ja jatketaan tästä. Inka yppäs jousille ja käydään tuossa Lidlikaat hakemaan jotain pientä evästä. Mä en oo syönyt tänään mitään. Sit käydään tuolla hiekkaharjussa päin. Penkku. Me ollaan kotona. Benkku. Me ollaan kotona. Herätys. Ettei se vuonna. Hyvä. Äkkiä tää päivä vaan vierähti. Me mennään nyt syömään Benkukaan iltapalaa ja sit mä laitan Benkun nukkumaan. Ja huomenna taas heräillään uuteen päivään ja mennään Benkukaan tekemään duunia. Tultiin nyt Benkukaan duunipaikalle. Tänään mä ajattelin, että teen Benkulle tohon SMX-takapenkille nukkumapaikan. Eli sit saa päiväunet nukuttua. Tuon kun saa kätevästi suoraksi ton takapenkin, niin sit se lupas nukkua päikkärit siinä. Ja otettiin sulle tämmönen oma pikku auto tohon mukaan, niin saat siinä vähän purkaa energiaa. Nyt on syöty, niin Benkku, mitä sit tehtäis seuraavaksi? Nukkumaan. Ai nukkumaan? Joo. No mennäänkö kiltisti nukkumaan? Joo. Okei, laitetaan puhelin kiinni. Joo. Hyvää päivää, onta Benkku. Hyvää päivää, onne isi. Mä luulin, että olisi mahdotonta saada Skidi nukkua töissä. Inka ehdotti, että laittaisi sen Hondan takapenkille nukkumaan. Niin mä otin peitoja tyynyn mukaan. Ja tosiaan pitkään se siellä jakso olla hereillä. Mä nyt loppujen lopuksi sitten nukahti sinne. Hyvä näin. Niin ei ole niin vilkasta menoa tää koko päivä. Heräsit sä? Nukuit sä hyvin? Miten sulla tänään mennyt? Meni nukkuu Junun kanssa. Ai sinne menit nukkuu? Mitä sä haluisit nyt tehdä? Ei pitää. Et mitään? Haluatko hedelmä smoothie? Joo. No mennäks ottaa? Joo. Tää on minun pitää.
työpäivä olisi taas pulkas ja tänään ei mitään sen ihmeempää niinku tapahtunut. Hyvin meni tää päivä Benkun kanssa. Päivävuonna tauttui aika paljon, ei ollut niin vilkasta meininkiä. Mutta onko sitä sillä ollut mitään ihmeempää häppinkiä? Joku niin hyvä ilma, mä ajattelin kokeilla, että lähtisikö pari temppua tuossa tangolla. Mähän siis rakensin tänne joskus tällaiset tangot ja kokeillaan. Tänä vuonna tehnyt kyllä yhtään treeniä, että katsotaan lähteeks mitään. Otti niin paljon tuohon kuntoon, että pakko nyt vähän treenaa tuota voimaa ennen kuin lähtee tuohon tangolle. Kokeillaan miten tässä pari päivän jälkeen menis. Hei, uppis tää keikka. Mitä on? Kiitos, moro! Tähän tuli tilattu alun perin 9 tuumaa leveet taakse ja 8 tuumaa eteen. ET23, ET20. Mitat mä oon ottanut harrastajilta, jolla on ilmajouset. Silloin kun se vetää sen kaareen, niin silloin saa sen ET kohilleen. Teen niin, että mä tilaan tänne eteen kapeammat. Ja täällä takana on nyt sit yksi etuvanne. Eli tää on tosiaan 8 tuumaa takana leveä ja ET23. Eli takainen tulisi näyttää tolta. Ituset tulee kaaresta ja sitten pieni veny siihen. Etumaiset tilaan uudet. Ja nyt on taas talvet tuossa alla. Noin mä vien autotekille. Siihen tulee uudet renkaat päälle. Ja sitten tilaan eteen uudet vanteet. Mä tosiaan tilasin uudet vanteet siihen eteen. Sinne tulee kans 8 tuumaa leveä. ET vaan muuttuu 2/3:sta 3/5. Eli 13 milliä se menee sisäänpäin. Ja mä mittasin, se mahtuu hyvin liikkumaan siellä ja jota niinku iskari tolppaa kiinni. Mut se menee ensi viikolla, kun vanteet saapuu ja renkaat saapuu autotekille ensi viikolla. Eli ensi viikon puolella pitäisi saada sitten kesävanteet auto alle. Kello on ihan kohta 3:30 iltapäivällä. Benkku nukkuu vielä päikkäreitä. 5 aikaa lopettelee päivää ja sitten kotiin päin. Niin rupee olemaan tääkin päivä taas pulkassa. Sattumoisit just Benkku heräs, kun mä menin siihen häiritsemään. Ja tunti vielä täällä ja sit liikutaan. Inka halus pitää pienen teehetken tässä. Onko täällä muita, jotka ei ymmärrä, että minkä takia maitoa pitää laittaa teen sekaan? Mä en vaan ymmärrä. Voi perkele. Ihan oikeesti. Tää on joku pieni lusikka annetaan, mikä kaapista löy... Voi jessus. Joo, moro. En ymmärrä. Tää oli tämmönen setti tällä kertaa. Me nähdään taas ensi videolla. Samoa, morjes!